9. Vielä on. Bromsningen. Nyt on katsoja livenä. Mitä? Nyt on livenä katsoja. Kuinka paljon? 10. Tämän kauden ennäty. Kuinka paljon yleensä on ollut? Joo, se on niinku 2 tai 3. 2 ja 7 välillä. Tietääks mistä päin ne on? Ei. Se vaan näkee niinku, monta niitä on. Sä et ole mistään rekisterilistasta. Tai sitten ei pitäisi rekisteröityä ensin, niin kun sit näkisi. Niinhän näitä tekee monia. Pitää rekisteröityä ensin. Sitten sä näet, kuka se on. Siitä se olisi tässäkin mahdollista, mutta mä en halua. Joo, mä tiedän, mitä sä tarvitset. Se on vähän niin edellistä. Nyt on 8. 2 lähti pois. Se on hyvä, kun Janne menee tuohon eteenkin, että ei kukaan ajaa tästä läpi. Niin kuin minä ajon viimeksi. Bravo, Kalle! Kalle viitosta yli. Kuusi viilana vähän. Kalle kokeilta. Kalle kokeilta. Ei. Kuusi viilana. Bara för att jag slarvar. Ja. Man får alltid lida för det. Sen är det efteråt så var det lite. Nej, men det som den där bromsningen. Man kan inte göra någonting. Det är klart man kunde bromsa lite mjukare. Men... Stop.